Vihreät samettii sun takakontissa. Ootko kuullut Pasi Viherahosta ja Rontista? Niist kahdesta YouTubessa ryyppäämäs jotain kiljua. No se tulee oleen tulevaisuutta, koska totuus etsivä on tullut smoothisti. Niin julistaan, että maailmaa tulee kohta nauttimaan kieltolaistaa. Ja jos sä mietit sitä, mitä kieltolaki on, niin se on just sama kuin tää puku. Kaikki on kielletty, tätä ei saa pestä, tätä ei saa silittää, tätä ei voi edes viedä pesulaan mään. Ja sitä kieltolakikin tietty on, me kielletään aivopesujuu. Tykätkää ja klikatkaa. Subscribe vaan, tää on mun staili toteuttaa lakimuutoksia tässä maailmassa vaan. Ja tää pukukin pitäis maksaa. Kiitos, että tulitte tän katsomaan.